Minä olen Kim Forsblom, urhean psyykkinen valmentaja. Tämän minikastin tarkoituksena on auttaa valmentajia ja urheilun asiantuntijoita kohtaamaan urheilijoita erilaisissa tilanteissa. Tässä jaksossa pohditaan sitä, kuinka voi auttaa urheilijaa, joka kertoo kohtaamastaan kriisistä. Alkuun on heti tärkeää antaa urheilijalle tilaa kertoa omista kokemuksistaan, kuunnella ja olla läsnä. Kuunnella nimenomaan ymmärtääkseen, ei niinkään vastatakseen. On hyvä kertoa, että arvostaa sitä, että urheilija on halunnut ja monessa tapauksessa jopa rohjennut tulla kertomaan omasta tilanteestaan tai kokemuksestaan. On tärkeää muistaa oma rooli, eli kenenkään ei pidä lähteä toimimaan psykologina tai vaikka terapeuttina, ellei siihen ole koulutuksen suomaa oikeutta. Anna urheilijan kertoa tilanteesta juuri sen verran kuin hän haluaa, ei kannata lähteä painostamaan tai utelemaan yhtään enempää lisätietoa. Arvosta toisen kokemusta, älä siis mitätöi tai vähättele sitä millään tavalla. Jos urheilija kysyy neuvoa, niin neuvoa voi toki antaa. Ja silloinkin kannattaa painottaa, että minähän en tämän alan asiantuntija ole, mutta itse ajattelen näin. Ja jos katsot, että sulla on vastaavan kaltaisia tilanteita, kokemuksia omassa elämän historiassa, tai tämä urheilijan kertoma luonnollisesti herättää sinussa paljon vaikkapa ajatuksia, niin silti kysyisin ja varmistaisin, että haluaako urheilija minun kokemuksista, minun ajatuksista kuulla. Tärkeintä tässä on kuunnella, olla läsnä ja sen jälkeen miettiä yhdessä urheilijan kanssa, että miten ja mistä urheilija saa tähän tilanteeseen tarvitsemaansa ja kaipaamaansa tukea ja mahdollista ammattiapua. Mitä näissä hetkissä kannattaa välttää, on esimerkiksi kiireen tuntu. Mulla ei ole nyt valitettavasti tähän aikaa. Jos toinen kertoo kriisistään, niin siihen oikeastaan on löydettävä aika. Vaikka tarkoittaisi hyvää, mutta urheilijalle tämmöisessä tilanteessa vähättely, että eihän toi nyt niin iso asia tai eihän toi nyt niin vakava asia ole, on ehkä pahinta, mitä voi tässä hetkessä tehdä. Myös omien neuvojen, sun kannattaisi varmaan toimia näin, tarjoaminen voi itse asiassa olla aika vähättelevä kokemus kriisiä elävälle henkilölle. Hyviä esimerkkejä vastaavasti olisi se, että kiitos, että kerroit tästä. Ja minusta kuulostaa siltä, että voisit hyötyä esimerkiksi koulukuraattorin kanssa keskustelusta, miltä se sinun korvaan kuulostaisi. Tai että mä haluan tosi paljon sua auttaa, mutta tämmöisissä hetkissä musta tuntuu, että vaikkapa koulupsykologi voisi olla superammattilainen tämän asian käsittelyyn, niin mitä ajattelet, että haluaisitko vaikka yhdessä minun kanssa mennä juttelemaan koulupsykologille, tai voin tulla ensimmäiseen tapaamiseen mukaan, tai jotain tämmöistä. Tämmöisillä neuvoilla lähtisin kohtaamaan kriisistään kertovaa urheilijaa.